Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Tässä meillä on asuntolautta, joka on 17 metriä pitkä, 5 metriä leveä, painaa 26 tonnia, ui noin 40 sentin syvyydessä. Ja täällä sisätiloissa tässä on tupakeittiö. Ja tässä näkyy kamina. Tämä on yksi lämmityslaite, mutta täällä on myös sähkölämmitys ja sitten täällä on vesilämmitys osittain. Tämä on hieman kesken, niin kuin näkyy listotusta vaille täältä sisältä. Ja täällä on sitten täällä on sauna ja täällä on suihkuhuone. Täällä on sitten vessa, mistä mä oon hirveen ylpeä. Tää on mun mielestä tosi kaunis. Tää on tämmönen kuiva vessa. Sitten täällä on tämmönen kammari, makuuhuone. Onko lämpimyyttä kokeiltu? Lämpimyyttä on yksi talvi kokeiltu, että me täällä asuttiin ja kaikki toimii ihan hyvin. Tuosta selostuksesta voi päätellä, että tämä on takuulla itse tehty. Kun on itsellä ja rakkaudella, että tämä on äärimmäisen niin kuin huolellisesti tehty. Tämä oli tarkoitus ihan asumiseen Pohjoisrantaan viedä ja kokeilla sitten asumismuotoa veneessä. Mikä tämä on? Tämä on asuntolautta tai asuntolaiva. Tarviiko rakennusluvan? Ei siinä tapauksessa, että tässä on niin kuin moottori. Että sitä ei ole määritelty ollenkaan, että minkä kokoinen tai minkälainen se moottori pitää olla. Että silloin tämä on liikuteltava vene, niin se ei vaadi rakennuslupaa. Että. Tämä on pontoonin päälle tehty ja rakennustarkastaja sanoi siellä, että siitä vaan. Ja tässä on sauna ja vesilosetti on siis normaali samanlainen kuin veneissä yleensä. Tuvassa on takka, puilla lämmitettävä, hella ja jääkaappi toimivat kaasulla. Onko kysymyksessä vene, laiva, lautta, kesämökki, sauna, asuntoalus vai laituri? Asuntoalus. Ponttoonien päällä olevassa laitoksessa on 20 hevosvoiman moottori, aurinkopaneelit, tuulivoimageneraattori, kuntopyörällä poljettava sähköntuotantolaitteisto, WC, sauna ja tupakeittiö. Puretaan Lipposen kustannuksella. Onko kunnan omaksuma asenne saanut ulkopuolista tukea? Kyllä on. Poliisi on tutkinut asiaa, ympäristölautakunta tehnyt päätöksen, läänin oikeus tehnyt päätöksen ja korkein hallinto-oikeus on tekemässä päätöstä. 11 vuotta sitten kelluviin asuntoihin suhtauduttiin milloin mitenkin. Tiina Erkkilän asuntolautta jatkaa elämäänsä itäisessä Helsingissä. Nykyinen omistaja ei asu aluksella. Hän on ristinyt uivan huvilansa onnellisuuden taloksi. Alus lojuu siipirikkona laiturissa, sillä viime talven pakkaset särkivät 150 hevosvoimaisen moottorin. Nykyinen omistaja kertoo ostaneensa lautan, koska se oli hänen mielestään niin kaunis. Helsinki VTS, Ettrik. Ettrik, tässä Helsinki VTS, hyvää iltapäivää. Christian Wennerstrand ja hänen Mervi-vaimonsa asuvat laivassa. Alus on laiturissa Helsingin Hietalahden rannassa. Minkälaista on kelluva asuminen? No, kelluva asuminen tuulisessa säässä saattaa muistuttaa aika paljon elämää pesukoneessa. Valkopesuohjelmassa. Kyllä viime yönäkin tuuli sillä lailla, että mä aika monta kertaa heräsin erilaisiin kolinoihin, koska tuossa laiturin ja kyljen välissä joku ajopuu kolisi kylkeä vastaan epämääräisiä aikoja. Mutta ei käynyt ympäristöviranomainen kolisemassa? Ei. Minkälaisia uhkia teillä on tällä hetkellä? No, me on pyritty olemaan nyt kaikkien viranomaisten kanssa itse yhteyksissä tämän meidän yhdistyksen kanssa niin, että meille ei tulisikaan mitään uhkia. Me käydään muun muassa keskustelua ympäristöministeriön kanssa, että
jos ja kun ei ole kaikille asuntolaivoille mahdollista antaa sellaista satamapaikkaa, missä voi liittyä kunnallistekniikkaan, niin miten olisi mahdollista järjestää myös harmaavesisuodatukset asuntolaivoihin. Se ei nyt näytä kauhean hyvälle vielä tässä kohtaa, koska ne laitteet vaatii tiettyjä lämpötiloja sen mikrobikäymisen takia ja toisaalta ne laitteet on aika isoja, mutta myös tällaista asiaa tutkitaan. Mutta te olette tässä nyt ihan laillisesti. Kyllä. Mihin te pyritte? Mihin teidän yhdistys pyrkii? No, me on tultu Suomeen tämän laivan kanssa 8 vuotta sitten ja meillä oli tälle silloin paikka, mutta kohta me todettiin, että täällä onkin niin kuin ison ongelma tämä, että mihin yleensä tämmöisiä isompia aluksia voi pysäköidä asumismuotoisesti, eli suhteellisen pysyvästi. Ja sitten me perustettiin asuntolaivayhdistys ja meidän yhdistyksessä on nyt periaatteita, että meille asuntolaiva tarkoittaa omilla koneillaan kulkevaa runkokatsastettua merikelpoista alusta. Eli meidän yhdistys ajaa tällaisten alusten etuja. Me ei tuoda kaupunkikuvaan mitään pysyviä muutoksia, koska me kaikki ollaan kulkevia aluksia. Ja enemmänkin tarkoituksena tuoda niin kuin kaupunkikuvaan positiivisia muutoksia, että siellä on hyvin kunnostettuja, hyvän näköisiä, joskin erilaisia, mutta merikelpoisia ja liikkuvia aluksia. Onko teitä Suomessa paljon? Mä en tiedä, paljon meitä on Suomessa, mutta meidän omaa jäsenistöä, koska mehän nyt niin kuin pääasiassa Helsingissä kuitenkin tätä asiaa ajetaan, niin meitä on 30 tällä hetkellä. Helsinki puuhaa nyt erilaisia kelluvia asuntoja rannoille, mutta ne ei ole sitten tämmöisiä laivoja. Joo, siis kaikki sellainen, joka on hinattavaa, veden päälle rakennettavaa tai jotain muuta ponttoon rakentamista, niin se ei ole niin kuin meidän asia mitenkään. Ja me ei olla niistä kiinnostuttu, että me ollaan kiinnostuttu näiden merikelpoisten laivojen, jotka on asuttavia, niin näiden sijoittamisesta. On joku tämmöinen käsitys siitä, että laivoihin liittyy jotain epämääräistä. Ja sen takia me on pyritty olemaankin hyvin paljon ja ollaan yhteyksissä eri viranomaisiin, joihin tämä asia vaikuttaa. Että yleensäkin oltaisiin tietoisia siitä, että mistä tässä on kysymys. Mervi ja Christian Wennerstrandin kotina on asuntolaiva. Se ei siis ole niin sanottu kelluva talo, jollaisia on kaavailtu pääkaupunkiseudulle muun muassa Kipparlahteen, Kalasatamaan ja Kaisaniemeen. Kangasniemellä ei pitkään kaavailtu. Siellä tehdään Virpille ja Jarille hulppeaa loma-asuntoa. Tässä oli Leo Reinikaisen kesäparatiisi. 40 vuotta sitten tehty saunatupa, jota Reinikainen ryhtyi laajentamaan saatuaan siihen kunnalta luvan. Vastarannalla oleillut kesäasukas valitti. Saunatupaa ei voinut nähdä järveltä eikä myöskään ilmasta, mutta valitus meni läpi. Kunta puratti rakennuksen, jonka se oli hyväksynyt. Voidakseen edes jollakin tavalla nauttia hienosta järvitontistaan, Reinikainen toi rantaansa kelluvan asunnon. Siitäkin on, totta kai, valitettu. Tämähän on vesikulkun neuvo ja vene tämä on. Siis tämä on laiva eli alus? Alus, kyllä. Onko tämä samalla rakennus? No eihän tämä rakennus ole, koska rakennus vaatii rakennusluvat. Tähän ei tarvita? Ei, koska tämä on vesikulkuneuvo. Kuinka ison tämmöisen vesikulkuneuvon saa tehdä ilman mitään lupia? No, tämä veneilydirektiivihän lähtee siitä, että huviveneet on 5 metristä 24 metriä ja ne pitää rekisteröidä. Joten kyllä semmoinen 24 metriä olisi semmoinen aika hulppea, että siihen saisi rakennettua, niin jos vaikka leveydeksi pistää 10 metriä ja laittaa 2 kerrokseen, niin kyllä siellä 484 saa. Paljon enemmän kuin se mökki oli, joka pakotettiin purkamaan. Huomattavasti enempi saisi sinne veden päälle. Onko kukaan kiistänyt tämän laivan käyttöä asumiseen? No, ei vielä ainakaan. Ja alus on omistamassanne rannassa? Kyllä. Mikä tässä nyt sitten on ongelma? Laiva on laillinen, laivalla saa yöpyä, laiva on omistamanne maa-alueen rannassa. Kenen etuja tämä loukkaa? No, tämä ei pitäisi kenenkään etuja loukata,
Mutta yleensä kaikki, mikä on niin kuin vierasta, mitä ei niin kuin tunneta, niin se on ihan sama kuin rasismissa. Niin tämä on vähän erikoinen. Niin kuin joku ihminen saattaa olla erikoinen. Valittajan valta on melkoinen, että kuka tahansa voi niin kuin valittaa mistä tahansa asiasta. Ja yhteiskunta lähtee hyvin helposti ja hyvin kevein perusteihin niihin mukaan. Minkälaista tällä on seilata tämmöisellä asuntolautalla? No, tämä on äärettömän mukava, koska nyt sellaiset vesistöt, missä pystyy kumisaappaat jalassa kulkemaan, niin tämä pystyy purjehtimaan semmoisessa vesistössä. Tähän on itsessään niin kuin laituri, tällä pystyy ajamaan suoraan rantaan siinä. Kyyti on, tällä ei mennä lujaa, sillä mennään hyvin hitaasti ja sillei rauhallisesti. Erittäin mukava. Kaikki mahdolliset edut. Kyllä. Eikä tässä ole sitä kiinteistöveroakaan.